Tuoterekisteriä varten Passeli-laskutusohjelmassa on nimikekortisto, johon voit lisätä tuotteita, joita myyt asiakkaillesi. Nimikekortistoon pääset, kun valitset ylhäältä kortistot ja sieltä nimikekortisto. Uuden nimikkeen voit luoda, kun klikkaat työkaluriviltä Luo uusi nimike-painiketta. Syötä nimikkeen perustiedot, kuten nimikekoodi, nimikkeen nimi ja hinta. Mikäli haluat lisätä tuotteelle myös varastoyksikön, niin perusta varastoyksikkö ensiksi ohjelmaan. Pääset lisäämään varastoyksikköjä, kun valitset ylhäältä perustiedot ja varastoyksiköt. Voit myös nimikkeestä kirjoittaa yleisiä muistiinpanoja muistio-osioon. Tallenna lopuksi nimikekortti tallenna painikkeesta.